Joo. Kävin ostamassa isken kanssa Cuphead 2. Ja no, me mennään tänne. Aloitetaan pelaaminen. Ja mä oon pikkuhetken tätä pelannut. Että niin tää ostettiin tossa yhdeltä. Pelataan. Tulee katsomaan hetkiä. Niin, me saatte nähdä kuolemia. Joo. Valvottavasti. No. Tää on kuitenkin ihan kuitenkin pilasta tätä. Se saa olla ihan paikoillaan. Kauheita. Oi, mä en huomannut. Voi ei. Mä olin päässyt. No. Näistä. Näistä. Ei. Mitä taas oli Face 2? Minusta. No. Kertokaa muuten, että lähtekää peukkoa, jos tykkäätte, ja tilatkaa kanavaa. Tätä lisää, niin on toki tehdä. Tää on hyvä peli ja mä otin ne pelaamassa. Tää on pikkusen vähän vaikee. Tää on kuitenkin ihan uusi. Tää on kuitenkin eka päivä, kun meillä on tää. Tää sit korsi, mutta... No, siis normikapheadin mä oon pelannut jo ehkä kaksi tai vuoden tai kaksi. No joo, tässä mä en läpi peli. Yeah.
Thank you.
Liikaa tällä kentällä meni. Viimeinen osuu. Tämä meni vielä pari kertaa. Thank you.
Hayya. Ay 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 ay. İnokta. Mä vaan bossia. Kuinka paljon tuossa meni? Mä haastan sen. 16 minuuttia. Ja tää on semmonen spesia. Tää on nyt niinku spessi. Mä oon jo vetänyt tätä yli melkein yli tunnin. Mä oon jo ehkä vetänyt tätä tunnin. Että ehkä pari tuntia. Paljon tunnin sisällä. Jos nyt katsotaan pakkaa videota, niin... Tätä pakkaa on pelannut tätä yhden videon verran. Tätä näistä korsia ja... Sillä on myös koko pelin läpi pelattuna. Niin mä en... Mitä tehdään vaan yksi juttu? Nyt kun tämä on, mä otan tänne. Eli kun mä tarjoin, niin mä saan hieman lisäksi.